Lähdetään tekemään tämmöstä ihan perus katkaperhoa shrimppiä. Onko nyt älysrimpin muunnos? Itse nimesin opossumisrimpiksi pyrstömateriaalin takia, mutta ihan perussimppeli. Älköön putki. Lähdetään tekemään täältä perästä. Pohjustetaan tolle ronskilla kädellä se matka, mitä runkoa sit siihen tehdään. Ensin tehdään tätä ihan duppingista sinne pieni perä. Iskupiste kautta sit, että se nostaa tätä pyrstöä sitten jatkossa ylöspäin. Tää on ihan polar duppia käytännössä, ihan melkein mikä vaan duppingi tänne käy. Polar duppi on tolleen hitusen kimaltelevaa, niin sopii mun mielestä hyvin. Sitten opossumia. Näistä tehdään normaalisti yleensä näitä nykypäivän trendien mukaisia sonkkeriperhoja. Mutta karva on kyllä tosi hyvää katkoihin. Ihan mihin vaan, ihan niin kuin normaalisti nippuna käytettäväksi. Siellä on pitkiä tuulikarvoja, kohtuu kiiltäviä. Sitten on myöskin pehmyttä karvaa. Siihen nippu kiinni ja täältä voidaan leikellä vähän ylimääräisiä pois. Pois sitten, mikä ei rungon alle jää piiloon, niin tuossa vaiheessa näpsästään pois. Sitten kiinnitään kierre. Itellä ihan smooli, ovaali lagarttumi. Syystä, että en mä halua, että se näkyy kauheasti tuossa. On lähinnä, että se vähän vahvistaa runkoa. Vaikka ihan monofiili siimakin kävisi sinne. Tähän väriyhdistelmään laita sarteosi väristä noin about puolet. Noin. Sitten on tämmöstä musta violetti. Tää toinen puolisko. Toinen puoli siihen. Kun sit vaikka toraksi osuus. Varmaan näissä perhoissa ihan oikea kuvaava sanonta ookaan. Sitten tosiaan, kuten näette, niin tää kierretään, että ei kyllä juurikaan noin lipsu näy. Noin. Siihen vielä lukitus ja ylimääräiset pois. Sitten meillä on kukkoa tässä värimallis mustaa. Kärjestä kiinni ja tyvi pois. Sitten tosiaan saksilla tai millä tahansa. Sitten joku terävä kulma löytyy, niin hiukan jeesataan noita siikasia tonne menemään niin sanotusti oikeaan suuntaan. No ja sit lähdetään kiertää. Vasemmalla kädellä aina pakotetaan siikaset taaksepäin. Ja kierrokset tarkasti aina edellisen etupuolella. Silloin saadaan häkilästä nätisti taaksepäin kaartuva. Tyvi pois. Sitten yksi kappale fläsä hopeeta tässä mallissa. Noin. Ja sitten tuplataan se
mitasta pois. Sitten yksi tämmönen tipetti höyhä. Noi kärjet tonne pakoputke, eli putken perään. Löysän lenkillä ylöspäin kiristäen. Saadaan se jäämään tuohon suurti piirti keskellä tuosta pois hiukan tyvestä nykimällä jeesata, että se siihen suoraan asentoon putken suuntaiseksi ruorin keskiosa ja siihen tuplaus ja ylimääräiset pois. Noin, sitten otetaan nämä koristeet, eli junglet. Tähän perhoon sopii omasta mielestä ihan mainiosti. Toki kun jos ei omista, niin varsinkin täytyy olla sitten tarhattua, niin jättää sitten pois. Tuon semmoisen kivan lisän siihen. Kalat tuskin ymmärtää paljon näiden päälle. No ja jottei se pää nyt karkaa liian isoksi, niin ei tuplata näitä. Käytetään pikaliimaa sen verran, että ne kestää siellä, niin leikataan nää pois. Ruvetaan tekemään siihen päätä pikistä ja lankaa ja itse vihaan aika pitkälti noita mustaa lakkaa esimerkiksi, jos mahdollista, niin pyrkii tekemään tämän langan kanssa kokonaan mustaksi pään, niin ei tarvitse sitten mustaa lakkaa käyttää. No ja solmu enteen tuohon ja se langan hännän, mikä sieltä meinaa karata, niin sen pystyy tuosta painaa sormella sinne liimoihin. Ei tarvitse sitä solmuakaan sitten odota tehdä. Noin. Putki veks. Sitten ei tarvitse paljon tätä poltettavaa jättää. Milli riittää. Riittää. Ja tulta perään. Sen näköinen kapine.